Olen Mika Raisalo ja mä vastaan Tunstallin liiketoiminnasta Suomessa. Nyt tulee 8 vuotta täyteen, että ensimmäiset 2 vuotta olin myynnistä vastaavana ja nyt sitten 6 vuotta ollut toimitusjohtajana. Tunstall on terveysteknologia-alan yritys ja meillä on taustalaitevalmistajana, laitetoimittajana, mutta ollaan tässä viime vuosina aika voimallisesti sitten muutettu tuonne palvelun tarjoamisen puolelle. Täällähän on paljon haasteita Suomessa nyt sote-alalla ja meiltä puuttuu tietysti rahaa ja meiltä puuttuu käsipareja ja ratkaisujakin. Ja on hauska olla osa sitä ratkaisua. Et me ei olla osa ongelmaa, me ollaan osa ratkaisuja ja teknologia auttaa ja meidän ratkaisut auttaa, niin se on hyvä. Tyypillinen työpäivä on aika vaikea määritellä, että sellaista ei oikeastaan ole. Että siellä voi olla kaikenlaista, että siellä on asiakkaiden kanssa palvereita ja siellä on sisäisesti voi olla myynnin kanssa tai meidän tuotehallinnan kanssa tai Tunstall Groupin laajuista toimintaa. Se on hyvin monimuotoista. Mä harrastan kartanlukijana rallia. Se vie aika mukavasti ajatukset pois tuosta arkityöstä. Tämä on siitä hyvä harrastus, että tässä on vähän pakkokin ajatella muita kuin työasioita, että menee vähän vaaralliseksi, jos alkaa tuolla miettiä päivittäisiä päätöksiä ja muuta. Että pitää keskittyä tuohon kartanlukuun ja seuraamiseen, miten mennään ja ohjeistaa kuljettajaa. No, Tunstallilla työskenteleminen on kyllä mielenkiintoista, että tämä on kansainvälinen yritys. On hauska nähdä, että mitä muissa Tunstall-maissa tehdään ja mitä sieltä voi oppia siitä tekemisestä tähän Suomen tekemiseen. Ja sitten tietysti meillä on hyvä porukka täällä Suomessa, joka on mukana ollut tässä meidän vauhdikkaassa kasvussa ja on mukavaa.